Isotec Klimcover Tube on uusi ratkaisu pientalojen ilmanvaihtokanavien lämmön ja kondenssieristämiseen. Klimcover Tube on mineraalivillasta valmistettu, sujutettava kanavaeriste, joka puristettuna pakkaukseensa vie vain vähän tilaa ja on kätevä kuljettaa. Klimcover Tube tuo aivan uuden ulottuvuuden pientalojen ilmanvaihtokanavien eristämiseen. Tuotteen suunnittelussa on panostettu erityisesti eristämisen helppouteen ja ajan säästämiseen. Tuoteperhe kattaa kaikki pientaloissa tyypillisesti käytettävät kanavakoot ja eristyspaksuudet. Tuotteen asennus on helppoa. Tarvitset vain Isotec Klimcover Tube -kanavaeristettä. Pakkauksen ohjeet, villaveitsen, 75 mm leveää AL-asennusteippiä, ruostumatonta 0,9 mm sidoslankaa sekä sivuleikkurit. Seuraavaksi näytämme, kuinka kätevästi kanavien eristäminen käy Klimcover Tube -kanavaeristeellä. Suorilla kanavaosilla eriste vain sujutetaan kanavan päälle. Tuote muokkautuu hyvin myös kanavan kannakkeisiin. Jäähdytettyä tai kylmää ilmaa kuljettavissa kanavissa kaikki poikittaissaumat on syytä teipata tiiviiksi AL-asennusteipillä. Lopuksi eristeen kiinni pysyvyys varmistetaan sidoslangalla 300 mm välein. Tämän jälkeen eristetty kanava on valmis asennettavaksi paikoilleen. Samalla tuotteella eristetään helposti myös 45 ja 90 asteen kulmat sekä T-haarat, eikä erillisiä kulmaosia tarvita. Kulmien eristämisessä hyödynnetään pakkauksen apuviivoja. Eristystyö on helppoa ja nopeaa suorittaa työtason päällä. 45 asteen kulmaa leikattaessa tuote kohdistetaan pakkauksesta irrotetun apuviivaston päälle, painetaan hieman kokoon ja leikataan villaveitsellä viivan mukaisesti kahteen osaan. Viistoon leikatut eristepalat sujutetaan paikalleen. Tämän jälkeen saumat teipataan ja varmistetaan eristeen kiinni pysyvyys sidoslangalla. 90 asteen kulman eristämisessä leikataan tuotteesta ensin erillinen kulmapalanen apuviivaston molempien viivojen mukaisesti, jonka jälkeen kulmapala sujutetaan paikalleen ja liitetään siihen jäljelle jääneet eristepalaset. Lopuksi saumat teipataan ja varmistetaan eristeen kiinni pysyvyys sidoslangalla. T-haaran eristäminen käy yhtä kätevästi kuin kulmaosienkin. T-haaraa varten piirretään ensin lähtevän haarakappaleen kokoinen ympyrä eristeeseen, jonka mukainen palanen leikataan irti. Tämän jälkeen tuote leikataan kahteen osaan reijän keskikohdalta. Leikatut palat sujutetaan paikoilleen ja runko-osan eristys on valmis. Lähtevää haaraa varten eristeestä leikataan noin 5 cm tuotteen päästä mitattuna ja viistosti keskeltä reunoihin asti ylettyvä palanen pois, jonka jälkeen eriste sujutetaan paikoilleen. Tämän jälkeen saumat teipataan ja varmistetaan eristeen kiinni pysyvyys sidoslangalla. Isotec Klimcover Tube tekee IV-kanavien eristämisestä helppoa myös omatoimirakentajalle. Valmiiksi eristetyt kanavaosat ovat kevyitä käsitellä ja eristäminen ennen niiden asentamista paikoilleen säästää aikaa ja vaivaa. Asennuksen jälkeen jäljelle jää vain eristesaumojen viimeistely. Lopputuloksesta tulee siisti ja kanavat saavat energiatehokkaan ja paloturvallisen lämmöneristyskerroksen kuin itsestään. Kun kanava joudutaan asentamaan yläpohjaeristeen yläpuolelle, suosittelemme käyttämään 100 mm eristepaksuutta. Mikäli kanavat voidaan asentaa esimerkiksi puhallusvillaeristeen sisään, on riittävä eristepaksuus silloin 50 mm. Kanavan kulkiessa ullakkotilasta huonetiloihin höyrysulkumuovin läpi on huolehdittava sen tiivistämisestä myös kanavan läpimenokohdassa. Parhaiten tämä onnistuu siihen kehitetyllä varjo-läpivientitiivisteellä, jota on saatavilla valmiiksi kaikkiin kanavakokoihin. Varmista huippuluokan lämmön eristys. Isover.